tutkimuksen prosessi niin kuin muuttuu, kun digimaailma vie asiaa eteenpäin. Eli aikaisemmin on saatettu aika isoja raja-aitoja sen avulla niin kuin eri osa-alueilla siinä, että miten tiedettä tehdään, että tehdään hakemuksia, suunnitelmia, sitten kerätään aineistoja, ruvetaan miettimään analyysiä, erilaisia menetelmiä käyttäen, simuloidaan ehkä joitakin asioita. Sen jälkeen ruvetaan miettimään aineistojen jatkokäyttöä, julkistamista, tutkimusjulkaisuja ja niin edelleen. Niin tässä avoimessa tieteessä tutkimuksia digitalisaation myötä niin nämä tutkimusprosessin vaiheiden raja-ajat tulee niin kuin muuttumaan ja murtumaan ja ainakin vähintään matalammaksi verrattuna siihen aiempaan. Et kun aikaisemmin tuli se tutkimusidea ja siitä lähdettiin sitten tekemään asioita, niin se voi olla, että siinä pelkästään idean pohjalta niin tulee uudenlaisia spin-offeja. Ehkä siihen tulee joku toinen hanke tai nippuhankkeita valmisteluun tai hyvässä lykyssä ehkä jotain yritystoimintaakin jo siitä ihan tutkimusidean pohjalta. Sitten kun aineistoa kerätään ja laitetaan saataville, niin siinä vaiheessa voi tulla jo taas sitten uusia kuvia, että esimerkiksi yhteistyökumppanit kiinnostuu tai saadaan joku uusi oivallus, josta taas tulee uusi hanke. Että siinä niin kuin tavallaan kiihdytetään tätä tutkimusprosessia, että kaikkien vaiheiden osalta niin kuin tulee uusia mahdollisuuksia, kun toimitaan avoimesti ja saatetaan niitä aineistoja muiden käyttöön. Uusia juttuja syntyy siinä koko ajan sen tutkimusprosessin myötä. Tulee erilaisia niin kuin lisähankkeita ja ehkä tulee teollista intressiä ja niin edelleen mukaan. Niin samalla sitten niin tutkija pääsee sitä, voisiko seuraamaan sitä urakehityksen kannalta niitä merkittäviä juttuja, että aikaisemmin se meritti syntyi sitä julkaisusta, nyt se voi syntyä ihan siitä aineistosta, menetelmästä, ehkä jopa jo siitä tutkimusidean julkaisemisesta, että olin ensimmäinen, joka keksitään. Ja kun on julkaistu, niin sitten muut voi niihin viitata ja siitä se ura saa nostetta ja asiat niin kuin menee ehkä siinä mielessäkin tutkijan kannalta, tutkimusryhmän kannalta, organisaation kannalta paljon paremmin eteenpäin. Mutta se haaste tässä on, että se pitää niin kuin miettiä alusta lähtien kuntoon, eli että kun tutkija julkaisee jotakin, niin on jo siinä ihan tutkimusprojektin alkuvaiheessa niin katsottu, että mitä sopimuksia, lisenssejä ja tämmöisiä se edellyttää, minne ne aineistot tallennetaan, miten ne saadaan jatkossa hyötykäyttöön ja niin edelleen. Eli se tarkoittaa sitä, että pitää hyvissä jo miettiä nämä kysymykset ja sopia asioista, ja ottaa käyttöön heti siinä tutkimusprojektin alussa ne oikeat välineet, että sitten saadaan se hyöty ja voidaan esimerkiksi verifioida se tutkimus ja sitten jatkokäyttö tehdä mahdolliseksi.